Ai, toverit vankila. Olemme tottuneet siihen, että netissä, siis siellä on kaikki ilmasta. Yhä enemmän löytyy kuitenkin ihmisiä, jotka ovat valmiita maksamaan jopa isoikin summia tarpeelliseksi kokemastaan nettisisällöstä, esimerkiksi oppimateriaaleista. Mutta millaisia valmiuksia oppiminen netin avulla ihmiseltä itseltään sitten vaatii? Tästä kroovesta saamme ainakin osaltaan kiittää amerikkalaisia huippurumpaleita, joiden oppeja Jarkko imi itselleen internetin välityksellä. No, me saatiin aina viikkotehtävät opettajilta ja sen jälkeen suoritin viikkotehtävät, kuvasin ne kameralla ja lähetin ne sitten sinne Berkeleyseen takaisin ja sain siitä kirjallista palautetta. Rod Morgenstieriltä tältä Rock Drums-kurssilta ja Jim Payneiltä Funk Rhythm Blues-kurssilta. Ja sitten me vielä kerran viikossa aina niin kuin tutustuttiin toisiimme webcamin välityksellä ja näihin kollegoihin ja näihin opettajiin. Yeah, it was Midsummer Fest time, I think. Yeah, that was fantastic. Yeah. Ilmaista lystiä opiskelumaailman arvostetuimpiin musiikkikouluihin lukeutuvassa Berkeleyssä ei ole. 3 kuukauden nettiopinnot maksavat 1,000 euroa. Kurssin jälkeen Jarkolle avautui mahdollisuus tavata maailmanluokan rumpaleita myös reaalimaailmassa, kun Jim Payne kutsui kurssinsa parhaat vierailulle New Yorkiin. Berkeleyn premium-luokan kurssien ohella internet on pullollaan erilaista, jopa täysin ilmaista opiskelumateriaalia ja YouTube-klippejä. Tässä tehdään oppituntia maksullisen suomalaisen internetmusiikkikoulun sivulle. Kaikki oppimateriaali on ennalta nauhoitettua ja ei ole tämmöistä niin kuin videokonferenssi tai muuta tapaa olla suoraan yhteydessä opettajaan. Muutaman kympin kuukausihinnalla palvelun kaikki eritasoisille soittajille suunnitellut oppitunnit ovat käytössä missä ja milloin tahansa. Mutta miksi maksaa, kun on ilmaistakin tarjolla? Meidän sivulta pitäisi periaatteessa löytyä niin kuin suht koht kaikki, mitä tarvitaan, ettei tarvitse silleen niin kuin siihen etsimiseen käyttää niin paljon aikaa kuin esimerkiksi YouTubessa. Ja YouTubessa tuppaa vähän olemaan sitten, että siellä iso osa materiaalista on semmoista, missä joku, sanotaan vaikka stara-kitaristi, näyttää sen kuumimman likkinsä, että kattokaas mitä mä osaan. Mutta ehkä se pedagoginen näkemys ei välttämättä siellä ole niin vahvaa sitten. Lantia menee taakse ja suoraksi, kädet alaspäin. Netin avulla voi opiskella lähes mitä vaan ydinfysiikasta perhonsidontaan tai perunavellin valmistukseen. Koristeellisen kranssin teet pursuttamalla lenkkejä vuorosuuntiin. Vaikka nettiopiskelun mahdollistava tekniikka on ollut käytettävissä jo 90-luvulta alkaen, moni ei ole vieläkään tottunut ajatukseen, että internet olisi asiallinen opiskeluväline. Niin ikään ajatus maksullisesta sisällöstä on monelle vieras. Opiskeleminen netin avulla vaatii myös opiskelijalta toisenlaisia valmiuksia kuin perinteinen koulujärjestelmä. Semmoiset ihmiset, jotka on pärjännyt perinteisessä koulutuksessa, ei välttämättä tämmöisessä, joka korostaa sun omaa aktiivisuutta, kyseenalaistamista, etsimistä, aktiivista verkostoitumista muiden kanssa, niin ne ei välttämättä ne kiltit hiljaiset käsipystyssä koulussa olleet. Ne alkaakin olemaan 5. ja 6. oppilaita. Ja sitten toisaalta ne, jotka on tämmöisiä hetkellisen mielijohtajan mukana asioita etsiviä, nämä pikkasen häiriköivät oppilaat, ne voi ollakin niitä, jotka tässä ympäristössä onkin niitä, jotka pärjää paljon paremmin. Eli nämä asetelmat menee ihan päälailleen. Netissä täytyy tietää itse, mihin pyrkii. Ja pitää pystyä myös arvioimaan kriittisesti niin omaa osaamistaan kuin oppimateriaaleja. Opettajaa, joka tulisi sanomaan, mitä seuraavaksi pitäisi tehdä, ei ole, eikä kukaan myöskään patistele treenaamaan. Niinpä sen kaikkein tärkeimmän, oman sisäisen motivaation merkitys korostuu entisestään. Jos suhtautuminen opiskeltavaan taitoon on yhtä intohimoinen kuin Jarkon rumpujen soittoon, ongelmia ei tule. Se on mulle biologinen tarve. Se on sama kuin niinku syöminen, juominen ja niin edespäin. Tähän se opiskelu tulevaisuudessa kuulkaa on menossa.